Näin. Okei, meidän nyt on tarkoitus kiivetä tonne Pakaravuorelle. Voi ykset on harmaat. Se nyt näyttää. Mut kumminkin, nyt kiivetään. Me lähetään, me ollaan erämiehiä. Joo. Joo, me ollaan kasvettu erämailla. Noniin, Joo. mennään. Hei Karva, sano jotain, mä kuvaan jo sua. Niin, tästä me lähdetään kävelemään Pakaravuorelle. Hei Karva, haluatko kuulla salaisuuden? Joo. Mä oikeesti pelkään karhuja. Ai, no, haluut sä kuulla salaisuuden? Joo. Mä pelkään jäniksiä. Jäniksiä miksi? Ne purree. Purreeks jänikset vai? Joo. Mä luulen, että ovat pörsiä. Kato jänis! Jänis! Syödä! No annetaan se olla, se on tyhmä jänis, otetaan pulkka mukaan. Nyt me ollaan Karvan kanssa päästy Pakaravuoren puolijuureen. Se puolijuuri tarkoittaa sitä, että Puolivälissä. ollaan jo puolivälissä juurta. Joo. Eli ollaan ainakin menty 27 metriä jollei yli. Ehkä. Me Pakaravuoren vallottajat, Lätsä ja Karva, ollaan nyt niinku kavereita. Ei olla. Ai. No. Leikitään. Elikkä. Hei. Juuri näin. Lumi sulaa mun perseeseen. Kuulentekoon tarvitaan aina kynttilä, paperia ja joku, jolla sytyttää kynttilä. Kaikki aina miettii, että minkä takia tarvitaan kynttilä. Ensin sytytetään se. Sitten kun se on syttynyt, tälle ei tehdä mitään. Ja sen jälkeen kun tää on syttynyt, me sytytetään nää. Kato jänis. Kato jänis! Jänis sammutti meidän kynttilän. Mitäs me nyt tehdään? Onks täällä jossain lisää tulitikkuja? Se on sytkerä. Häh? Oho. Jänis. No, pistetään. Jänis. Villijänis. Mene pois. Anna. Mene pois. Eli, ensin sytytetään kynttilä. Mutta Täällä ei tehdä mitään. Hyvä nauttia kortinpelusta. Nuotion äärellä. 1 kortti sulle, 1 kortti mulle. Kuuluuks nuotion aina savuttaa näin paljon, häh? mä en Nyt tiedä. pelataan, mulla on enemmän kortteja, mä voitin. Älä. Anna kortit. Tää peli on ohi. No niin, nyt kuvasit Koloa. Kolo. Ja mä, Lätsä, aion mennä tonne Koloon. Sayonara. Mä jään Lätsästä kiinni. Vähän mä potkin. Sä potkas jänistä ja kaikki mun kemppu. Vetä! Mene sinne Koloon. Voi banaani. Mua Lätsä on väärinpäin. Mä pääsin sinne. Mitä se oli? En mä tiedä. Se on niin pimeetä. Mitäs jos vaan mentäis himaan, paistettais kahvia ja syötäis makkaraa? Joo. Okei, hyvä idea. Mä otan pulkka. Oh. Me sanotaan moi moi. Oh. Jänis vei meidän kynttilä. Hei sun. No yksit jäi puuhun. Laita päähän, äläkä puhu. Laita mulle.